No hei, mä ostin junalipun Mikkeliin ja se maksoi 50 € 60 senttiä. Mut sit täällä alhaalla on joku muu hinta. Musta tuntuu, että mä oon maksanut liikaa tästä. Voisiko katsoa sitä junalippua? Joo. No, veroton hinta on toi 46 € ja arvonlisävero on 10%. Eli vero on sitten 4,60 €. Kun veroton ja vero lasketaan yhteen, niin tulee se verollinen hinta, eli 50,60 €. Hei, mä kävin tuolla rautakaupassa, mulla on se kuitti vielä tallessa. Me voidaan katsoa yhdessä, miten se menee. Onko se samanlailla kuin äskeinen kuitti? Eli tässä kuitissa veroton hinta on 19,23 €. Ja arvonlisävero on, tässäkin on 24% eri prosenttiluku kuin äskeisessä. Ja siinä vero tulee 4,62 €. Koko summa tekee siitä 23,85 €. No, mikä sitten se arvonlisävero oikein on? No, se on kulutusvero. Kuluttajat maksavat, eli asiakkaat. No, kenelle se vero menee? Totta kai valtiolle. Mitä valtio tekee sillä? No, terveysasemia, kouluja, äitiysrahaa ja lapsilisää ja kaikkea muuta hyvää. Okei. Ja kuinka paljon valtio saa siitä rahaa? No, 17 miljardia vuodessa. Niin paljon? Joo, eli 17 000 miljoonaa euroa, ajattele. Verollinen hinta, eli se minkä asiakas maksaa, muodostuu verottomasta hinnasta ja arvonlisäverosta. Junalipussa veroton hinta on 46 € ja arvonlisävero on 10%, eli 4,60 €. Ja yhteensä siitä tulee 50,60 €. Helpommin verollisen hinnan voi laskea näin. Tässä esimerkissä arvonlisävero on 10%, mutta kannattaa huomata, että se vaihtelee eri tuotteissa ja palveluissa.